Ai on vaan. Jaa joo, voi tos punnertaa sillä R2-sel tos kiinni. Voi. Ki hyvä ti. Ei vittu. Saatana punnerat täs ku. Ikinä menny näin huono. Ei pysty liikkumaan. Ai siihenkin oot siinä. No joo joo. No hei, saisko mennä eteenpäin? Ei saa. Sun pitää tulla ensin tänne ei ja vittu, sitten... Kun ei pysty liikkuu mihinkään suuntaan. Nyt me tuli yli tosta, moi. No just.